Päivää. Olen kuullut, että Kapetuoli on ylittänyt 50 täysipäiväisen alamaisen rajan. Tahtoisin nyt siis kiitoksia Kapetuolilta minua, eli Harri Hyvälukijaa kohtaan. Miksi kiitoksia ei näy? Haloo. Haloo. Kapetuoli, jos et nyt kiitä, niin tulen. Ja minä parsin sukkasi, ja usutan norsut kuolaamaan päällesi. Ja kerron äidille. Ja iloisesti rallattelen kansallislaulua. Ja kaadan päällesi kanakeiton. Ja syön salaa karkkisi. Ja ilmiannan sinut. Ja työnnän lempivillapuserosi uuniin. Ja ostan sinun rahoilla luksusloman Kanarian saarille. Nyt vattu Kapetuoli, kiitä jo. Sitten minulla ei ole muuta vaihtoehtoa kuin laukaista salainen Kapetuolin salainen tuhoamisase Suomen päälle. Kiitos. Ole hyvä, eipä kestä. Oho, painoin nappia jo.